Joo, mä synnyin 3.3.1948 Mikkelissä. Mä olin puutarhuri Mauno ja Elvi Sarjolan toinen tytär. Ja meitä oli loppujen lopuksi 4 lasta, mutta näitä suuria ikäluokkia oli minä ja mun veljeni, joka syntyi 1,5 vuotta myöhemmin. Ja mä muistan, että mä oon aina laulanut ja aina esiintynyt. Ja halusin sitä ja keksin ja ohjasin. Ja no semmoisen mä muistan, nyt tulee tästä lapsuudesta aika paljon, mutta muistan, että meillä oli iso tämä keittiö. Ja sinne raahattiin, sitten laitettiin kaikki penkit ja sitten kaikki mummut sinne ja naapurin akat sinne istumaan. Sitten me kammarista tultiin esiintymään. En mä muista, mitä me esitettiin, mutta jotain laulujuttuja ja aina oli jotain tämmöistä. Ja veljeni kanssa, joka oli muuten aika riiviö, mutta me kuitenkin oltiin sitten parhaat kaverit ja mehän leikittiin Pekospil ja Jane Kalamit. Mä olin aina se Jane Kalamity ja sitten mä olin jotenkin rakasti intiaania ja kaupojuttuja. Kävin kaikki semmoista katsomassa, jos leffoja olisi myöhemmin. Että olen ilmeisesti ollut entisessä elämässäni intiaani. Joo, no tää tästä sitten. Mutta joka tapauksessa kodista niin oppi semmoisen työnteon ja semmoiset kädet multaa. Kyllä me jouttiin sitten tekemään, kitkemään ja harventamaan. Mä oon satoja metriä harventanut porkkanoita ja muita. Juuri tämmöistä tehnyt. Mutta sitten tähän teatteri, no sanotaan nyt mä kansakoulu. Mennään nyt sitten eteenpäin. Kansakoulu, muistan tämmöisen ensimmäisen. No tämä täytyy kertoa, koska tämä on jäänyt mulle. Mä oon ensimmäisen luokalla ja meillä on joulujuhlat. Ja mä saan mun pitää olla kertoja joulukuvailmassa. Ja mä muistan, että mä olin niin katkera. Kun tytöt sai olla enkeleitä ja ne oli ihania, ne liihotteli siellä ja minä joudun siis puhumaan, että pitkät tämmöiset. Ja sitten myöhemmin tajusin, että totta kai, koska mä olin esiintymisvalmis ja opin, osasin lukea silloin ja opin äkkiä kaikki, niin totta kai mut laitettiin sitten kertojaksi. Sehän oli kunniatehtävä, mutta en mä silloin tajunnut sitä. Joo, no sitten aika paljon laulettiin siellä. Niin, no tämänkin täytyy mut kertoa, kun mä muistan siitä, että oli äitienpäivä siellä Vietsin kansakoulussa oli vielä. Ja äitienpäivän juhlat ja mä sitten jouduin laulamaan siellä semmoisen laulun, joka oli, muistankin, vanhasta Sanna Muorista, joka perunoita kuori pienen pirtin portahilla. Hiljaa katsellen, kuinka linnut lentää. Se on tämmöinen surullinen tarina. Ja sitten mä yhtäkkiä katsoin, kun mammat itkee siinä eturivissä. Ja silloin jotenkin, tiedätkö, mulle tuli semmoinen, että pienen tyttö, ensiksi mä ajattelin, että lauluks mä niin huonosti, mutta se oli ilmeisesti, ne liikuttu sit siitä laulusta. No se oli mulle kans semmoinen jotenkin hieno kokemus, joka on jäänyt mulle, että joo, näin pystyy ihmisiä liikuttamaan tämmöisellä. Ja sitten oli, tähän täytyy kertoa, Mikkeliin tuli sitten tämmöinen teatteri. Nyt on ensimmäinen teatteri sitten, kun olen Mikkelin teatterissa ollut eka kerran, niin siellä oli sellainen näytelmä kuin Sisämaan helmi. Se oli joku tämmöinen, oliko se joku kapare tai joku tämmöinen musikaali. Ja siihen tarvittiin näitä teinejä. Ja mä oon varmaan ollut silloin siinä kuudennella, niin kuin ensimmäisellä lukioluokalla. Ja ne mun poikaystävä oli silloin lyseossa. Siellä tietysti seurusteltiin lyseolaisten kanssa. No mä olin yhteiskoulussa, mutta kuitenkin. Ja sitten ja hänen kaverinsa oli sitten taas tämä meidän, siis Erkki Liikanen, tämä meidän, mitä hän nyt tällä hetkellä onkaan, tuolla tuo Suomen Pankin pääjohtaja. Joo. Ja mulla on semmoinen kuva, että mä löysin nyt tuossa, kun mä kattelin, niin jossa me ollaan kaikki näyttämällä. Siellä on muitakin teinejä. Ne oli silloin Teiniliitossa kovia nimiä, silloin Erkki ja Raimo Tuomi. Sitten me jotenkin jostain syystä, me oltiin sitten siinä apareissa mukana. Ja mulla oli repliikki, jonka mä muistan kanssa, oli semmoinen, että
Ja paska haisi yli koko Saimaanlahden ja minä raikkaasti nuorena tyttönä sen huusin ja hirveä nauru ja aplodit ja meikä taas, että kun sanon, että paska, niin hyvin menee yleisöön. No se oli siinä, se oli, musta tuli sitten jossain vaiheessa näyttelijä, mutta Erkki Liikanen, niin siitä ei tullut näyttelijä, se on tuolla vielä muissa. No ehkä sielläkin tarvii tuota. Joo, mutta sitten kävi niin, että mä en tiennyt oikein, että mitä mä teen, kun en mä enää jaksanut niin kuin jatkaa sitä lukiota. Mä ajattelin, että mä pääsen ikinä ylioppilaaksi tällä menolla, että on ainakin 30 ennen kuin pääsen. Sitten joku mulle vihjasi, että siellä on semmoinen Suomen nuoriso-opisto Mikkelin lähellä, Paukkula, ja siellä alkaa semmoinen näyttämölinja. Ja sinne mä tietysti pyrin ja pääsin, ja meitä tuli 10 oppilasta. Ja se oli sitten semmoinen, joka niinku avasi mulle tämän teatterimaailman. Siellä oli sellainen, Hellen Ollila taisi olla nimeltään teatteri, joka oli niinku opettajana siellä. Ja aivan ihana ihminen, ja sitten meillä oli semmoista, että me kaikki 10 me tehtiin omat pienoisnäytelmät, ohjattiin, näyteltiin, niissä lavastettiin, puvustettiin. Se oli siis semmoinen, että siitä tuli kaikki semmoinen pieni teatterikoulu niin kuin oikeastaan. Ja sitten siellä oli paljon tämmöistä yleissivistävää, että se oli oikein hyvä kuoro, ja me oli kuorossa, laulettiin siellä opiston kuorossa, ja oli kirjallisuutta, oli se, että se oli tosi hyvä se vuosi. Ja tehtiin muistaakseni vielä Mikkelin teatteriin semmoinen joku satunäytelmä sitten siellä. Ja sitten loppujen lopuksi, niin siitä on nyt sitten 50 vuotta. Tulee tänä keväänä, kun me lähdettiin sieltä koulusta. Ja nyt mua otettiin yhteyttä ja meillä on, pitäisi olla kesällä nyt sitten jonkunlainen tapaaminen. Ja sitten 10, niin 5 on tehnyt elämäntyönsä teatterissa. Et se on aika hyvä prosentti, puolet kuitenkin, että siinä on 4 näyttelijää, yksi ohjaaja. Että ihan kiva. Ja kaikki on vissiin hengissäkin vielä käsittääkseni, mutta kesällä sitten näkee. Ja sitten mä pääsin teatterikouluun, oli vuosi 68. Se oli Holmbergin Kallen ensimmäinen tämmöinen, kun se oli rehtorina siellä. Ja meillä sanottiin keväällä, että 3 tippuu, että syksyllä. Että siellä oli 17 otettu, että 3 niin kuin vähän ylimääräistä. Ne ei sitten pystynyt niin kuin ilmeisesti sit ratkaisemaan, että ketä nyt olisi sitten ja niin kuin päteviä siinä sitten. No syksyn sitten kuitenkin kävi niin, että mä tipuin tietysti. Meitä tippui 2 blondia ja 1 poika ja sanottiin vaan, että siis kuukauden jälkeen syyskuun lopussa sanottiin, että ei ole tarpeeksi kehittynyt sen muitten mukana niin kuin. Joo, ja kyllä mä olin siitä sit aika masentunut. Mä läksin takaisin Mikkeliin. Mä ajattelin, että haistako paskako teatteri. Ja olin Holmbergille kiukkunen vuosikymmenet varmaan siitä, kun jotenkin sit mä olin niin maalaistyttö kuitenkin, että mä pelkäsin siellä ihan kauheasti. Ja sitten siellä oli tosi vahva siis kurssi, kaikki siellä viherjuuret oli Milonoffit, Uotila, Leena, Pakkalenin, Maria oli ihan kauhean hyvä kurssi, ei siinä mitään, mutta jotenkin oli kyllä niinku vähän epäoikeudenmukainen tämä kuukauden karsinta-aika. Mikkelin teatteri oli, sinne oli tullut kiinnitetty Usko Keskinen johtajaksi silloin. Ja hän kokosi sitten niin kuin kokonaan uuden ansampelin sinne, että siellä tuli paljon uusia. Tuli esimerkiksi täältä ensimmäiseltä Nätyn kurssilta, tuli Lisla Viola sinne. Siellä oli Mauno Käpyaho, sen sä tiedät kyllä. Sitten oli Eero Pikkarainen, oli sankarina siellä. Sitten oopperasta tuli Pirkko Aalto, joka oli siis kuoro siellä, mutta kuorolainen ilmeisesti operassa, mutta tuolla meillä teki suuria diivarooleja. Ja
Mun ensimmäinen sitten tämä ensimmäinen musikaalirooli, ensimmäinen rooli niin kuin Mikkelin teatterissa oli sitten Seis maailma tahdon ulos. Ja Usko Keskinen sen ohjasi ja Inga Sulin tuli sinne tähdeksi. Ja mä oon ollut siinä sitten Inga Sulinin tytär ja pieni rooli siellä kuoroissa, mutta se oli, muistan sen oikein hyvin, että se oli hienoa olla musikaalissa mukana. Ja sitten sitä rataa ne kiinnitti mut sinne sitten 69 siis syksyllä, mut kiinnitettiin sinne harjoittelijaksi. Mä olin 2 vuotta harjoittelijana ja 2 vuotta sitten niin kuin näyttelijänä, niin kuin virallisella näyttelijäkiinnityksellä niin kuin sanotaan. Ja sanoisin, että se Mikkeli oli mulle sitten kuitenkin, se teatteri oli niin kuin semmoinen teatterikoulu, koska siellä se on pieni teatteri, siellä tehtiin laidasta laitaa kaikki. Se oli kyllä aika hyvä se meidän ohjelmisto siellä. Sitten mä sain niin kun, no mä tietysti nuorempana tein kaikki satunäytelmien, kaikki Peppi Pitkä Tossut ja Lumikit ja Pinokkiot ja mitähän kaikkea mä siellä oikein teinkään. Sitten pääsin suprettia tekemään. Meillä oli toi Victoria Husari oli ensimmäinen, jossa 69, jossa mä olen näyttänyt Liasanin. Ja ping pong, tai da da da. Se oli ihanaa. Jotenkin se oli toi operetti, kun orkesteri rupesi soimaan. Se oli jotain ihan mahtavaa. Sen muistan vaan omasta, tietenkin nuori romantikko, herrajesta, se oli ihanaa. Ja sit sai tanssia ja laulaa, en tiedä miten, mutta mutta se meni ja sitten meillä oli silloin ensimmäisenä vuonna niin tämä täytyy vaan Anna-Liisa, jonka Anna-Liisa oli Pirkko ja sitten me oltiin teatterikesässä ja sehän palkittiinkin se jollain se näytelmä silloin. Ja siitä teatterikesän aikana niin Niskasen Mikko oli sit mut jotenkin pongannut ja siitä kävi sit niin, että mä haki mut sitten 71 siihen tulipunakukkaansa. Siihen mukaan siihen elokuvaan. Mutta Mikkelissä mitään kaikkea, siinä oli kyllä tosi hienoja rooleja, kuitenkin sain tehdä Kolmipeni oopperan Poli. Oli sit näitä mustalaisruhtinatar siinä olikohan se Stasi. Sitten viimeinen sen mä muistan, että viimeinen siellä oli, minkä mä tein, oli Tsehovin Kirsikkapuiston Anja, joka oli jotenkin, se oli Matti Aro vielä, kävi ohjaamassa sen ja se oli jotenkin siinä tulevaisuuteen niin kuin lähti, se oli 73, silloin mä sittenkin tulin tänne Tampereelle. Ja silloin tuli, siellähän oli myös suuri kato, että täältähän oli lähtenyt paljon pois ja tuli Räikät Porista ja Kalvi Honkanen ja Arri Rantanen ja Nousiaiset tuli ja Käpyaho ja minä tultiin Mikkelistä. Ainakin 7 henkeä siinä tuli. Ja muistan aina sen ensimmäisenä, säkin olit siinä, Yksipäinen köysi oli se ensimmäinen, jossa oltiin mukana. Ja sitten oli tämä Pinokkiota ja oli kaiken näköistä semmoista siinä, en muista, Anu ja Mikko oli ainakin yksi semmoinen, jota mä sitten tykkäsin tehdä. Maritsa, Sepon kanssa tehtiin ensimmäisen kerran. Maritsa, oltiin suprettiparina Maritsassa. Ja taisin olla silloin tullessani Valkoisessa hevosessakin mukana, kun jotenkin mulla, mä hyppäsin jonkun Arominna rooliin kai siihen jonkin postitytöksi. Ja muistan aina kauhulla, kun mä joudun menemään sinne niihin tanssiin hyppätä mukana, eihän mä ikinä oppinut niitä. Mä varmaan ikinä saanut niitä oikein, mutta siellä mä potkin muiden mukana. No, kyllä se sitten meni sekin tietenkin jotenkin. Mitäs mä sitten muistasin siitä 75 ja 6 oli sitten alkoi tämä katastrofi, kun mä tuli tämä suuri rakastuminen, kyllä mä täytyy tämäkin, tämä oli, tähän kuuluu, niin me tuli suuri katastrofi, tämmöinen työtapaturma, kun me rakastuimme tähän
meidän Tampereen kapellimestariin Tapio Nurmiseen. Ja siinä tuli sitten avioeroa ja mulla tuli asumusero, ei kun se avoero. Avoero, mullakin oli pitkäaikainen suhde hän Raimo Tuomen kanssa, toimittajan. Mutta kyllä sitä sitten selvittiin, että kyllähän se oli aikamoinen skandaali ja siinä oli jos jonkunnäköistä. Mutta hyvä, että näin kävi. Se oli mulle kuitenkin suuri rakkaus ja kyllähän meillä oli elämä, oli semmoinen pitkä, kuinkahan mä olin yli 20 vuotta kuitenkin ehditti olla naimisissakin, että siinä oli kaiken näköistä, mutta siinä mentiin 77 naimisiin ja 79 syntyi tytär, joka on tähän asti sen elämäni paras palkinto ja paras lahja ja ehkä en ole äitinä ehkä maailman paras rooli mulla ollut, mutta töitä oli niin paljon, mutta ihminen on tullut. Joo. Ja mitä? Niin, sen mä haluaisin kertoa, kun Kiin näyttelijä, mä en tiedä muistaakseni sen, mutta oli semmoinen kuin David Hanhilampi, Hamilton Hanhilampi. Hän oli Amerikassa naimisissa, niin käsittääkseni, niin kuin olikin New Yorkissa, ja mutta hän oli sitten jotenkin, mä en tiedä, miten hän Suomeen sitten tuli ohjaamaan, että oliko ollut tuolla kansallisessa tai jotain. Jotenkin kuitenkin tuli meille sen Kiinin ohjaamaan. Se oli hieno rooli Tapanilla. Tapanihan oli loistava Kiini. Mä olin Anna Dämpi. Liisa olit siinä mukana ja siinä oli paljon, oliko Aniaa ja oli porukkaa. Oli ja se oli, mun mielestä se oli, muistaakseni, mitä muistan, ihan menestyksekäs näytelmä. Mutta sitten mä muistan, että voi ihminen olla tyhmä. Mä suutuin Davidille siitä, kun hän otti, ennen siitä tuli pitkä näytelmä, ja hän otti minulta pois semmoisen koomisen jonkun pätkän, en tiedä kuinka monta sivua. Mä suutuin, mä loukkaannun sydän juuria myöten. Mä lähtin itkien sieltä kotiin. Tulin sitten seuraavana päivänä harjoituksiin kiukkusena ja David oli ruusun kanssa ja mä veitin sen ruusun pois, että teatraalisesti. Mä ikinä anteeksi sinulle tätä. Mä ajattelin, että kun ihminen voi tehdä. Joo, mutta ei se mitään, kyllä mä sitten sovittiin ja se oli varmaan ihan näytelmän kannalta ihan hyvä asia. Ja kyllä mulle siihen jäi ihan tarpeeksi tekemistä, mutta tämmöistä voi joskus.